Moikka! Se olisi sitten tammikuun boksin aika, eli Boksisarum-videota olisi nyt luvassa. Ja päästään kurkkaamaan, että mitä tammikuun boksista löytyy. Tää tammikuun Boksisarumin aihe on Breaking the Ice. Eikö Britney Spearsilla ollut joku semmonen I'm gonna break the ice tai joku semmonen biisi? Toivon, että en olisi sanonut tuota äsken. Mutta siis joku semmonen ehkä. Tai sitten mä muistan väärin. Anyway, Boksisarum Breaking the Ice. Ja tää sisältö oli kyllä aika jees. Tässä on vähän semmonen déjà vu fiilis tässä sisällössä ja minä selitän sen tossa sitten tämän videon aikana, että mistä se johtuu. Mutta siis pikavilkaisu sisältöön on tässä näin. Ja ihan ensimmäisenä me melkein rupesin kiljumaan, kun mä aukasin tän, koska Too Faced Diamond Light. Kattokaa nyt, mikä siellä on. Ja siis Too Faced on yksi minun lemppari kosmetiikkamerkeistä ollut tosi kauan. Minä olen käyttänyt Ripsaria siis niinku vuosikausia. Mutta sillä on ehkä nyt ollut vähän ryppyjä tässä heidän ei ehkä nyt niinku brändissä, mutta siis on ollut tubessa kaikkea draamaa, mihin Too Faced jollain tavalla liittyy. Okei, ne on aika vanhoja juttuja, mutta nykymaailma on vähän sellainen, että kaivellaan vanhoja juttuja ja tehdään niistä sitten isoja juttuja. Anyway, mennään Boksisarumin sisältöön. Mie en muista, että siis tässä oli varmaan joku, minkä sai siis niinku itse valita, mutta en muista enää mitä on valinnut ja mikä näistä oli se vaihtoehtotuote. Voi olla myös, että multa ehkä meni se ohi silloin, koska se tulee aina sähköposti ja siinä on tietty aika, mihin mennessä siihen pitää vastata. Ja mie en ole ihan varma vastasinko mie siihen. Mutta siis Too Faced Diamond Light Highlighter, eli siis highlighteri. Ja minä haluan ensin näyttää tämän pakkauksen ennen kuin me kerron tästä enempää, koska tää on myös vähän hirveän hauska, että tässä on ensin tämmönen rasia. Ja sitten siellä on toinen rasia. Ja toinen rasia on sitten tällainen. Tää näyttää ihan semmoiselta, tuletko vaimokseni? Mutta siis tässä on tämmönen rasia ja tää on ihan tosi kaunis. Tää on niin hieno. Tässä on tämmöstä vaaleanpunaista ja sitten vähän tommoista kultaista sävyä. Se on vaan siis niin hieno. Ja arvoltaan $36. Ja tässä sanotaan, että tämä sisältää aitoja, tai niin kuin aitoa timanttijauhetta ja sitten valoa heijastavia helmiäissävyjä. Ja sitten on Fancy Pink Diamond Glow. Onko tässä muuten? Kyllä, Fancy Pink Diamond on tämä sävy. Ja antaa sellaisen, no tää sanoo shimmerin, mutta minun mielestä on kyllä enemmän semmonen niin kuin hehku kuin semmonen varsinainen shimmer. Ja sitten Light Up Your Complexion with Pure Pink Radiance, eli siis tällä saa niin kuin tehtyä tällaista hehkua kasvoille. Jos tässä on silkkinen koostumus ja kaksisävyinen, niin kuin sanoit, semmonen pinkki ja vähän kultaista. No joo, niitä sekoittamalla saa tällaisen kustomoidun sävyn. No tässä just sanotaan, että nämä on tehty semmosella jollain tämmöisellä marmoritekniikalla, että se on tällainen tämä kuvio tässä sitten. Eli jokainen näistä näyttää erilaiselta. Se oli ilmeisesti nyt se pointti tässä sitten. Mutta minä olen siis kokeillut tätä kasvoille. Minä en tiedä miten hyvin se nyt niin kuin näkyy tossa, mutta siis mulla on tossa poskipäillä tätä highlighteria ja sitten ihan pikkusen tuossa nenän päässä. Minusta tää ei ollut mikään sellainen siis niinku tosi överi, vaan nimenomaan sellainen tosi luonnollisen näköinen. Ja voitais katsoa, saaks meissä vatsattuu tästä. Tää ehkä jopa sormeen tarttuu paremmin kuin siveltimeen. Niin sitten näkee vähän tota hehkua. Mutta siis tosi kaunis minusta tää hehku. Ja tää on vähän tämmönen ehkä niinku persikkaisen sävyinen tossa niinku kädellä. Mutta siis nimenomaan niinku, siis poskipunan päälle ihan loistava. Siis mie tykkäsin ainakin ihan tosi paljon. Joten tästä luonnollisesti isot pisteet. Sitten täällä on Dr. Brandin 247 Retinol Eye Cream. Eli siis silmän ympärysvoide Dr. Brandilta. Ja ainakin ne aikaisemmat Dr. Brandin tuotteet on ollut aika kivoja, mitä on tullut. Arvoltaan $55. Ja tässä sanotaan, että tää on hellävarainen, valoa heijastava ja ikääntymisen
ikääntymisen merkkejä vastaan taisteleva ja antaa silmille niiden ansaitseman huomion. Muistakaa se. Sitten tää niinku lupaa tasoittaa juonteita ja sitten helpottaa kuivia silmän ympäryksiä, jotka by the way täältä todellakin löytyy. Tämän näköinen on. Tää on mutta aika iso tuubi, koska siis tässä on 15 milliä siis ympärysiholle, kun menee niin kauhean pieni määrä. Ja minä haluan kyllä heti katsoa, miltä tää tuoksuu. Ei tää tuoksu hirveästi miltään, ja se on kyllä ehkä ihan hyvääkin, koska siis silmäympärys iholle niinku... Tässä on ehkä pieni semmonen vähän sitruksinen tuoksu ehkä. Mut joo, aika semmonen mieto, mut pikkusen tuntuu jo semmonen niinku sitruksinen tuoksu tässä. Mut joo, kevyt koostumus. Pitää kokeilla sitten ihan silmänympärys iholle. Varmasti tekee ihan hyvää, ainakin mulla on niin kuiva iho tällä hetkellä, ettei mitään järkeä. Joten tää on varmasti ihan tosi hyvä nyt niinku talviajalle. Joo, tässä lukee tälleen, että no joo, vain ulkoiseen käyttöön. Älä käytä ärtyneelle iholle tai vaurioituneelle iholle. Ja sitten tässä on, että ei tulisi käyttää niin kuin muiden kuorivien tuotteiden kanssa, koska se retinolihan siis uudistaa ihoa. Joten senkin takia, että pitää ehdottomasti kokeilla. Tää on niin kuin just se, mitä minä tarviin tällä hetkellä, koska siis minulla on niin kuiva iho, ettei mitään järkeä. Ja luonnollisesti myös silmäympärykset on tosi kuivat, ja mulla varsinkin keväisin monesti aina sit niinku tahtoo aueta tuolta toi niinku ulkonurkka silmästä, koska se on jotenkin niin kuiva se iho. Sitten täältä löytyy Skin and Co. Truffle Therapy Polishing Micro Exfoliant Truffle Face Gommage. Elikkä siis kasvojen kuorinta-aine. Ja tää oli nyt semmonen eka niinku semmonen déjà vu, että mä olin, että eikö niinku tämmönen oo tullut jo tästä aikaisemminkin. Mut siis tää on itse kuorinta-aine ja tästä on aikaisemmin tullut tän saman sarjan niinku kasvoputsari. Eli se ei ollut tietenkään sama tuote. Ja tää on siis semmonen hellavarainen kasvojen kuorinta niinku voide. Ja sitten tässä on rauhoittava tuoksu, sitten semmoinen täyteläinen koostumus. Tässä yhdistetään tämmöinen välimerellinen elämäntyyli ja italialainen luksuskylpyläkokemus tässä yhdessä purkissa. Ei tarvii lähteä reissuun, kun voi käyttää vaan tätä. Ja sitten tässä on, että siis minulle ei tänään tää käännöstyö nyt oikein toimi. Manteliöljyä, aprikoosin siemen jauhetta ja sitten tällaista tryffeliuutetta. Ja sitten tällä saa nyt semmoisen niin kuin, jos se iho on semmoinen samea tai kaipaa tällaista niin kuin tervettä hehkua, niin tällä se sitten tulee, kun tällä kuorii ihon. Miksi minulle ihan oikeesti tänään lähde yhtään tää minun hieno käännöstyö. Koittakaa jaksaa katsoa loppuun asti tässä. Pahoittelen, ei ihan tuu tänään nyt nämä sanat kauheenkaan fiksusti täältä. Mutta tässä lukee, että tämä on gluteeniton, BPA-vapaa, GMO-vapaa, tämä on vegaaninen koostumus ja cruelty free. Eli kaikkea löytyy. Mut joo, tää on niinku mielenkiintoista kokeilla. Muistaakseni se puhistusaine ainakin tuoksui ihan hyvältä. Ja uskon, että tää on sit samaa sarjaa. Mien vielä ihan viitti aukasta tätä, koska mulla on aika paljon tuolla kuorinta-aineita, että sitten ei mene pilalle sitten ootellessaan omaa vuoroaan. Mut hyvän kokoinen iso tuubi on tässä. Sitten seuraava déjà vu hetki, eli tässä on tämmönen kuin Avant-merkkinen. Tämä on 8 tunnin Radiance Reveal Sleeping Mask, eli siis yönaamio. Ja tää ihan samankokoinen tuote on tullut Look Fantasticin joulukalenterissa. Mie en ole vielä testannut sitä, joten ihan mielenkiintoista, että mä pääsen kokeilemaan. Ja sit jos mie vaikka siitä tykkää tai jos myös näyttää, että mie sitä käytän, niin tää sitten löytyy minun blogikirppikseltä. Sinne pitäisikin muuten lisätä lisää noita tuotteita, niitä nimittäin on taas kertynyt jonkun verran. Mutta siis tää on arvoltaan $107, eli ihan mielettömän niin kuin kova hinta, mutta tää on 50 milliä, niin mie mietin, että onko se tää 50 milliä, mikä on $107, mutta siis todella kovan hintainen yönaamio. Ja katsotaan, mitä kaikkea se sitten lupaa tehdä, kun kerta on näin kova hinta.
Ja täällä sanotaan vain, että tämä nuorentaa ihoa ja tekee siitä kauniin yön aikana. Ja sitten se myös napakoittaa ihoa ja sitten vähentää juonteiden näkyvyyttä. And that's it. Ei ollut enempää siitä tekstiä. Tässä sanotaan, että pitäisi laittaa tämmönen ohut kerros kuivalle, puhtaalle iholle ja antaa sen sitten imeytyä ja ei tarvitse huuhtoa. Joten täytyy ehdottomasti kokeilla tätä. Mie niin tietyllä tavalla tykkään hirveästi niin yönaamio-ajatuksesta, koska jotenkin minulla on, niin kuin olen sanonut jo kerran, mulla on tosi kuiva iho, niin sitten semmonen niin oikein paksu naamio yöksi kuulostaisi kyllä tosi ihanalta. Mut sellainen. Ja sitten täällä on vielä viimeinen, tämmönen Grande Drama Intense Thickening Mascara with Castor Oil. Ja tää oli toinen semmonen déjà vu, että eikö tämmönenkin ole tullut jo kerran. Mutta se ei ollut itse asiassa tää sama. Se oli samanmerkkinen ripsari, mutta se ei ollut tää tämmönen Drama-versio, vaan se oli semmonen toisen näköinen perusversio. Ja tää on $25 arvoltaan. No siis tässä nyt sanotaan vaan näin, että tältä samalta merkiltä on siis myös tullut sellainen serumi, minkä takia ilmeisesti tämä merkki on niin menestynyt, että se serumi on ollut niin hyvä. Ja tässä nyt on tavallaan sen merkin ripsiväriversio. Ja tässä sanotaan, että tämä ei karise ja tämä on erittäin musta. Ja samalla tässä on tätä castor oilia, eli onko se risiiniöljy suomeksi, että se niin kuin myös samalla niin kuin kasvattaa ripsiä, koska se niin kuin tekee ripsille hyvää tai jotenkin näin. Ja mie kokeilin tätä tänään ja minun mielestä tällä saa kyllä siis niin kuin aika kivan näköiset ripset. Tossa näkyy ehkä vähän paremmin, mitenkä nämä nyt sais niinku näytettyä fiksuiten, että miltä nämä ripset näyttää. Mut minun mielestä tämä koostumus oli aika siis niinku kuivan oloinen, että se olisi saanut ehkä olla niinku vähän nestemäisempää, mutta tämä harja oli tosi kiva. Tämä on siis tosi samantyyppinen harja kuin noissa Better Than Sexeissä, tämmönen vähän niin kuin tiimalasimallinen harja. Mie ilmeisesti tykkään vaan näistä tiimalasiharjoista, sen takia mie tykkään kaikista ripsareista, missä on ton tyyppinen harja. Mutta siis tykkään tosta lopputuloksesta, minkä se teki noille ripsille. Sitä joutuu laittaa useamman kerroksen, mutta siitä, että tossa oli, että se ei karise, niin mulla ainakin jo siinä levittäessä tuli niinku pari sellaista niinku irtopalaa tai semmoista, niinku, että minä toivon, että ei todellakaan sitten karise päivän mittaan, mutta sen näkee oikeastaan vasta sitten, kun tää on ollut koko päivän ripsissä. Mutta siis muuten vaikutti tosi hyvältä. Se koostumus vaikutti vähän kuivalta, mutta lopputulos on minusta kuitenkin aika kiva. Saa tosi hyvin tuuheutta ja semmoista niinku näyttävyyttä ripsiin. Eiköhän tää nyt tuu useammankin kerran käytettyä ja saa nähdä kasvaaks mun ripset sit sellaiseksi valtavan pitkiksi, kun käyttää tätä. Mutta siinä oli nyt sitten koko sisältö. Minun mielestä oli siis niinku tosi hyvä kokonaisuus sisällöltä. Yönaamiosta tykkäsin. Tämähän on siis ehdottomasti minun suosikki koko pakkauksesta, tämä Diamond Highlighteri. Silmän ympärysvoidetta, sitten on kasvojen kuorinta ja ripsivärit. Semmonen niinku tosi hyvä niinku kokonaisuus, että minä tykkäsin kyllä tosi paljon. Aika paljon ihohoitoa. Ei haittaa, ihan siistiä päästä kokeilemaan taas kerran uusia tuotteita ja uusia merkkejä. Aivan loistava sisältö taas. Ja arvoltaanhan tää oli ihan taas mielettömän niinku suuri tavallaan siihen nähden, että mitä tästä niinku joutuu niin sanotusti maksamaan. Katsotaan sitten, tuleeko enää Boxit-sarmia siinä vaiheessa jatkettua, kun onko se kun kesäkuusta lähtien pitää ruveta maksaa tullimaksut ihan kaikista tuotteista, jotka tulee Euroopan ulkopuolelta. Et sit saattaa olla, että alkaa minun niinku kipukynnys jo ehkä ylittyä tossa Boxit-sarmusysteemissä. Mutta mitä tykkäsitte tammikuun Boxit-sarmista? Laittakaa ihmeessä kommentti. Oliko teillä sama sisältö? Koska minä kuulin, että tässä on aika paljon ollut nyt eri sisältöä näissä bokseissa. Joten laittakaa kommenttia tulemaan, muistakaa tilata minun kanavaa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moikka!